aurinko paistaa rukalla, täällä on ihan sikana lunta, rinteet on hyvässä kunnossa. Meillä on tätä mielettömiä artisteja takana ja mielettömiä artisteja eessä, niin tiedätkö, voin sanoa kyllä, että ei ole huono, ei ollenkaan. Kyllä se vielä pysyy pystyssä! Oi oi oi! Siis parasta aikaa kun jutellaan, niin tota, mä pyörittelen tässä GoProta ympäri. Otetaan tuohon kanssa. Ja tota, ihan oikeesti, kun täällä on sininen taivas, aurinko paistaa ja huikeat maisemat, niin tota, I wish you were here. Tää on siistiä. Kiitos, palata, moro.